No Järvi, kun JKS:ltä terve. Tänään tulee vähän tämmönen erilainen video, kun ollaan tien päällä. Mä toisen Pasin kanssa. Tuossa toimitettiin Eltelille musta uutta pukkimallia viime vuoden lopussa. Ja nyt ollaan menossa sitten työmaalle katsomaan, miten ne on toiminut ja mitä muutoksia tai parannuksia niihin pitää tehdä. Että varmasti jotain säätämistä löytyy, kun uudesta tuotteesta kysymys, niin niissä aina jotain löytyy, mutta sitä mennään nyt kahtomaan ja tutkimaan. No tuonne perään. Möykkynen tie. Aip. Siinä on pukit toiminnassa. Pukit katsottu ja nehän toimi periaatteessa ihan ok, että jarrun kohdalla oli nyt sitten semmonen, että sitä joutuu vähän vahvistaa ja osittain miettiä uudestaan, että no nuo vetovoimat näissä suurissa linjoissa, ne on niin hirveitä, että siinä tahtoo teräskin taipua, mutta no niin, reissu tehty, me menemme kahvinkeittoon, adieu.